jatkamme nyt Kiinalla, koska Kiinassa myös vaihtuu valta, mutta siihen ei tosiaankaan kansalaiset itse saa vaikuttaa, että kuka johtaa maata. Kirjeenvaihtaja Sari Taussi kävi tapaamassa pekingiläisperhettä ja kysyi, että miten Kiinassa menee. Tavallinen aamu käynnistyy pekingiläisessä perheessä. 57-vuotias eläkkeellä oleva isoäiti on juuri saapunut Hebei maakunnasta hoitamaan vajaan vuoden vanhaa pojanpoikaansa. Zhang Keli työskentelee kääntäjänä pienessä kristillisessä julkaisussa. Nopea kehitys tuntuu jokapäiväisessä elämässä, etenkin liikenne ja ilmanlaatu koettelevat hermoja. Kriittisiä ajatuksia selittää osin se, että ennen lapsen syntymää Zhang asui vajaan vuoden Australiassa. Muutto takaisin ulkomaille onkin käynyt mielessä, mutta toistaiseksi perhe on päättänyt jäädä Pekingiin. Asuinpaikkasysteemi sitoo sadat miljoonat kaupunkeihin muuttaneet yhä kirjoille kotiseuduille. Tämä rajoittaa palvelujen saantia, kouluihin pääsyä ja monia muita oikeuksia. Isoäiti on nähnyt Kiinan kehityksen nuoruuden köyhistä vuosista ja 30 vuotta sitten käynnistettyjen markkinatalousuudistusten alusta lähtien. Kiinassa yhden lapsen politiikka rajoittaa yhä perheiden kokoa. Järjestelmä sallii kuitenkin useita poikkeuksia, kuten tapauksissa, joissa vanhemmat ovat perheidensä ainoita lapsia. Minä olen
Sananvapaus on monien arvioiden mukaan kaventunut Hu Jintaon 10 vuotta kestäneen presidenttikauden aikana. Media ja nettiä valvotaan etenkin nyt puoluekokouksen alla. Pienen pojan isää vaivaa kuitenkin ilmiö, jonka monet kiinalaiset tutkijat vahvistavat. Henkisten arvojen puute uhkaa tehdä yhteiskunnasta tosi kovan paikan. Kiinassa valtion ja kommunistisen puolueen johto uusitaan vuosikymmenen välein, ja sekin on aina haasteiden edessä. On, ja minkälaisia haasteita uusilla johtajilla on, siitä otti selvää Esko Varho. Kommunistiselle puolueelle kaikkein tärkeintä on oma olemassaolo, oma vallassa pysyminen. Siinä valitettavasti jää toiselle sijalle sitten se, että mikä on maan etu. Kiinan kommunistipuolueen puoluekokousedustajat ovat alkaneet saapua Pekingiin. Puoluekokouksen päätöksistä näkyvin on se, että nämä kaksi miestä vaihtuvat näiksi kahdeksi mieheksi. Kiinan ylinjohto siis hieman nuorentuu puoluejohtajaksi ja myöhemmin presidentiksi nousee Xi Jinping, nykyinen varapresidentti. Kiinan kommunistipuolueen johdon päätöksenteko on hyvin suljettua, eikä esimerkiksi sisäisistä valtataisteluista ole helppo luoda kuvaa. Mun oma arvioni ihan yksinkertaisesti on se, että tuleva puoluejohtaja Xi Jinping on kompromissimies. Hän miellyttää kaikkia tahoja riittävästi. Kiinan johto vaihtui viimeksi 10 vuotta sitten. Sen jälkeen talous on nelinkertaistunut ja Kiinasta on tullut kiistaton talousmahti maailmassa. Kuluneen 10 vuoden kehitys Kiinassa on ollut huikeaa. Katsoo sitä millä mittarilla tahansa. Hyvin suuri osa kansasta on noussut köyhyydestä sellaiselle tasolle, että he pystyvät käyttämään rahaa muuhunkin kuin välttämättömien hyödykkeiden ostamiseen. Kiinaan on syntynyt varsin mittava keskiluokka. Äärimmäisessä köyhyydessä elävien ihmisten määrä on vähentynyt. Kiinalaisessa historiakäsityksessä dynastiat nousevat ja laskevat. Kommunistipuolue ei halua näyttää laskevalta dynastialta. Tällä hetkellä talouskasvu on se, jonka varassa kommunistisen puolueen oikeutusvaltaan paljon tai pitkälti on, koska kommunismi ideologiana, siitä ei ole Kiinassa jäljellä käytännössä yhtään mitään muuta kuin kommunistisen puolueen johtoasema. Talouskasvun jatkuminen entisenlaisena ei kuitenkaan ole helppoa. Kasvua on pidetty yllä muun muassa valtavilla rakennushankkeilla. Monet pelkäävät, että rakentamisessa piilee jo vaarallinen kupla. Valtavan nopea kasvu on myös synnyttänyt Kiinaan jättiläismäisiä ongelmia. Ympäristöongelmat on jatkuvasti asia, joka Kiinassa nousee esille. Se näkyy pohjaveden puutteena, puhtaan veden puutteena. Ilman saastuminen on paheneva ongelma kaikissa Kiinan kaupungeissa. Suurin tyytymättömyyden aihe Kiinassa on kuitenkin paikallisviranomaisten mielivalta ja korruptio. Erityisesti maanomistuskiistat repivät Kiinaa kaikkialla. Maahan Kiinassa kuuluu valtiolle. Yksityistä maanomistusta ei tunneta. Se on eri käyttäjien hallussa erilaisten pitkäaikaisten vuokrasopimusten nojalla.
Mutta käytännössä tilanne on se, että paikalliset hallintoviranomaiset voi näitä vuokrasopimuksia purkaa. Paikallishallinto saattaa ottaa jonkun kylän viljelysmaat omaan käyttöönsä, koska jos näillä maille perustetaan tehdas, niin siitä saa paikallishallinto paremmin vuokratuloja. Nämä on tärkeitä kysymyksiä, jotka toistuu kymmeniä kertoja joka päivä eri puolilla Kiinaa. Tiedetään, että Kiinassa on eri suuruisia mielenilmauksia, mielenosoituksia, mellakoita, lakkoja, kymmeniä, jollei satoja päivittäin. Kiinassa puhutaan paljon maanomistusolojen uudistamisesta, mutta kommunistipuolueelle se on poikkeuksellisen herkkä kysymys. Kun kommunistinen puolue perustettiin ja kommunistinen vallankumous tehtiin, niin yksi tärkein vastavoima kommunisteille oli silloin suurmaanomistajat. Ja tavallaan paluu siihen vanhaan aikaan, jossa maanomistus oli yksityistä, niin voi olla kommunistiselle puolueelle liian suuri ideologinen harppaus tehtäväksi. Viranomaisiin tyytymättömät kiinalaiset yrittävät etsiä usein apua oikeusteitse, useimmiten turhaan. Kun puhutaan Kiinan kommunistisen puolueen oikeutuksesta valtaan, niin sen lisäksi, että talouskasvu täytyy turvata, niin on myöskin selvää, että oikeusvaltio täytyy saada toimimaan Kiinassa paremmalla tavalla. Tällä hetkellä tuomioistuinlaitos Kiinassa ei ole riippumaton. Mutta kommunistipuolue on ollut kykenemätön ratkaisemaan nimenomaan sellaisia ongelmia, joissa ilmiselvä ratkaisu saattaisi nakertaa puolueen yksinvaltaa. Vaikka Kiinassa on muun muassa massiivinen internetin valvontakoneisto, kaikkea ei sekään pysty valvomaan. Esimerkiksi kiinalaisten oman sosiaalisen median käyttö kasvaa räjähdysmäisesti. Tänä päivänä kansalaiset saavat sellaista tietoa, jota puolue ei haluaisi heidän saavan. Käyvät keskustelua sellaisista asioista, joista puolue ei haluaisi heidän käyvän keskustelua. Ja siinä mielessä niin kiinalainen yhteiskunta on muuttumassa hyvin nopeasti. Länsimaissa Kiinan vallanvaihdos on taas herättänyt odotuksia poliittisten vapauksien lisäämisestä. Poliittisten reformien tielle lähteminen on sellainen asia, joka vaarantaisi tämän kommunistisen puolueen yksinvallan. Eli ihan tästä yksinkertaisesta syystä en pidä poliittisia reformeja todennäköisinä, eikä sellaisista ole mitään merkkejä.